Joo. Videon alussa on kuvaa Äänekosken keskustasta. Ilmasta otettu. Ja numerot merkkaa sitä, että numero 1, niin siinä kulkee Jyväskylän ja Haapajärven välinen rata. Joo. Äänekoskelle se on sähköistetty. Ei ihan tähän keskustaan, mutta tuonne vähän matkan päähän. Vanhalle asemalle, joo. Ja sitten kohta numero 2. Siinä näkyy, nuoli näyttää minun hallinnoimani asunnon parveketta. Joo. Ja tämmöinen juttu. Jostain sitten tänne vähän musiikkia ja sitten syömään lohisoppaa. Ja neljänneksen mitä se on? Ruislimppu. Mannisen limppua, joo. Kyllä. No niin, palataan sitten musiikin merkeissä. Hyvää päivän jatkoa. Minä syntymälahjaksi ääneni sain, sitä käyttänyt oot Elon tiellä. Karus on tuoni veilansa laula, ei lain, onni on, että mä elän vielä. Jotkut väittävät huonoksi korvaani mun, kukas hullu nyt korvalla laulaa. Kyllä korvattakin minä näin onnistun, kun mä käyttelen reilusti kaulaa. Minä laululla päällystän polkuni tään, kaikkialla mun ääneni kaikuu. Jos on murheita mulla ja köyhäksi jään, silti raisusti rallini raikuu. Mua kerran on pyydetty operaankin, paikan täyttäjä tarvittiin siellä. Mutta suostunut en, niille vain vastasin, minä mieluummin rallatan tiellä. Moderaattoja antan te tuttuja on, sekä presto vivat se piulento. Minä laulelen loisteessa myös muutamon serenaadinkin konsentimento. Pikku aamor jos nuolella saa osuman, maalitaulu kun on niin jo koore. Minä haitariin tartun ja teen laulelman, laulan armalle sen kon amore. Kun mä lähden, niin jälkeeni laulu mun jää. Mua huonommat laulavat silloin. Mutta vieläpä onneksi näin helkyttää kaunis ääneni aamuina illoin. Minun lauluni kaiken niin hauskaksi saa, ilon antaa se yrmeipään sakkiin. Siksi jatkan ja haitari rimpauttaa, lantti heittäkää laulajan lakkiin.